Jumalan rauhaa kaikille ja tämmönen pieni saarnan aihe tähän näin, eli muutama arka aihe, mistä ei haluta seurakunnissa puhua. Mutta muistaneenkaan ensiksi, että Jumalan mielenmukainen murhe saa aikaan parannuksen, jota ei kukaan kadu. Ja sitten hebrealainen 1:9, että sinä vihasit laittomuutta ja rakastit vanhurskautta, sen tähden on Herra sinun Jumalasi voidellut sinua iloöljyllä enemmän kuin osa veljiäsi. Eli kun me tehdään parannusasioista, mitkä meitä sitoo, niin me saamme sieltä iloöljyä. Eli sitä iloa ja rauhaa tulee meidän vaellukseemme. Ja nyt ensimmäinen, mistä pitää varmaan jokaisen miettiä näitä, niin Öljymäelle Jeesus, että rukoilkaa ja valvokaa, että te joutuisi kiusaukseen. Eli se, että tässä on niin kuin Matteus 26 ja 37. Ja hän otti mukaansa Pietarin ja ne 2 Sebedeuksen poikaa, ja hän alkoi murehtia ja tulla tuskaan. Silloin hän sanoi heille, minun sieluni on syvästi murheellinen, kuolemaan asti, olkaa tässä ja valvokaa minun kanssani. Eli kun on murhetta, niin silloin pitäisi niin kuin rukoilla, eikä mennä nukkumaan. Eikä syödä siihen murheeseen. Jotkuhan syö murheeseen, se on ihan totta. Ja hän meni vähän edemmäs, lankesi kasvoille ja rukoili sanoen, isäni, jos mahdollista on, niin menköön minulta pois tämä malja, ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Ja hän tuli opetuslasten tykö ja tapasi heidät nukkumasta ja sanoi Pietarille, niin ette siis jaksaneet yhtä hetkeä valvoa minun kanssani. Hetki on tunti. Valvokaa ja rukoilkaa, ette te joutuisi kiusaukseen. Henki tosin on altis, mutta liha on heikko. Taas hän meni pois toisen kerran ja rukoili sanoen, isäni, jos tämä malja ei voi mennä minun ohitseni, minun sitä juomattani, niin tapahtukoon sinun tahtosi. Ja tullessaan hän taas tapasi heidät nukkumasta, sillä heidän silmänsä olivat käyneet raukeiksi. No niin, toinen hetki, toinen tunti. Ja sitten hän jätti heidät ja meni taas ja rukoili 3. kerran ja sanoi samat sanat uudestaan. Sitten hän tuli opetuslapsen tykö ja sanoi heille, te nukutte vielä ja lepäätte. Katso, hetki on lähellä ja ihmisen poika annetaan syntisten käsiin. Kaikki muistaa ihan varmasti, että Pietari siis nukkui siinä ihan keposesti. Ja sen jälkeen menetti itsehillintänsä, löi siltä papilta sen korvan pois ja pakeni paikalta ja kielti Jeesuksen 3 ja näin päin pois. Eli vaikka hän oli Jeesuksen ihmeet nähnyt ja ollut Jeesuksen käytössä sun muuta, niin se lankeemus tuli, koska kun hän nukahti. Ja tänä päivänä on ihan sama. Ja sitten mä nyt sanon semmoisen, että täällä on semmoinen pieni kierre. Eli jos me esimerkiksi eletään mässäyksissä, lihanteoissa, niin se sitoo monesti, se tuo semmoisen väsymyksen, voi tuoda pimeyden elämäänkin, että sitten se tekee sen niin kuin nukkumisen, sitten sieltä tulee rukoilemattomuus ja sen jälkeen sieltä tulee nämä vihat, riidat, lihassa vaeltamiset, kaikki katkeruus, kaikki tämmöinen. Ja sitten me ei edes uskota tätä sanaa enää todeksi. Ja me kielletään Jeesus, me kielletään Jumalan sana. Ja sen jälkeen tulee sitten kaikki eksytykset mukaan, että on sielullista ylistystä, että kun ei ole tehty parannusta, niin sitten lähtee se ilo siitä vaelluksesta. Eli se, että pitää tehdä niin kuin parannus niin kuin kokonaisvaltaisesti, että ensiksi tehdään niin kuin parannus synneistä ja sitten tehdään parannus siitä, että se vaellus tulee semmoiseksi vakaaksi, että se kestää, että otetaan semmoinen rukouksessa, viivytään, etsitään Jumalan valtakuntaa, hänen vanhurskauttansa, niin sitten me saadaan kaikki muu sieltä ohella. Kiitetään joka tilassa, kun tulee vaikeita veljiä, siunataan ja rukoillaan niiden puolesta, jotka meitä vainoavat, ettei päästä anneta sille katkeruudelle, ei anneta niin kuin sille niin kuin tilaa, että itsekin kehotan teitäkin, että rukoilkaa minunkin puolestani, että jos tämä mun puhe nyt loukkaa sua jotenkin, niin siunaa minua ja rukoile minun puolestani, niin sinä saat siitä perit siitä siunauksen. Eli näin kun toimitaan, niin silloin siihen ei tule se niin kuin katkeruuden henki, että saatanahan yrittää sitoa meitä mihin tahansa, ja meillä on yhteinen vihollinen kaikilla, kukaan meistä ei halua niin kuin
toisillemme varmasti pahoja asioita, vaan me halutaan niin kuin siunata toisiamme, rakentaa toisiamme, kehottaa toisiamme, että me oltaisiin niin kuin Jeesuksen kanssa voittosaatossa. Ja sitten muutama juttu, mitä kannattaa todellakin, jos huomaat, että sun ajatuksiin alkaa tulla jotain. Niin kuin yksi kaveri sanoi aika hyvin, että hänellä oli korvan vieressäkin niin koko aika, kun hän jotain, niin siellä tuli niin kuin tupakka. Että se vihollinen oli siinä, niin siinä pitää vaan muistaa se, että millä se Jeesus torjui sen vihollisen. Se torjui sen Jumalan sanalla. Niin sitten me sanotaan vaan, että Herra sinun Jumalasi, ainoata sinun tulee kumartamaan, häntä ainoata palvelemaan, että mene pois saatana. Ja Isä meidän rukouksessakin meidän pitää todellakin sydämestämme rukoilla sitä, että siinäkin lopussa, kuten sinun on valta, voima ja kunnia. Ja äläkä saata meitä kiusaksi, vaan varjele meidät pahasta. Että nämä niin kuin monet asiat on niin kuin semmoisia, että ne pitää ottaa sieltä Jumalan sanasta. Sydämestämme haluaa tehdä parannus, että makeen himokin voi olla todellakin todella sitova synti, ja siitä on vaikea tehdä parannusta, koska Raamattu sitten sanoo, että huono seura hyvättämät tavat turmelee. Ja monet seurakunnat on tänä päivänä semmoisia kahvipulla-seurakuntia, että siellä ei että se voi tehdä vaikeaksi sen parannuksen teon, jos siellä ei ole semmoista miten mä sanoisin, semmoista kuuliaista ryhmähenkeä, että siellä sallitaan tämmöinen tietynlainen syntielämä, siihen ei puututa, siitä ei puhuta mitään, vaikka mä voin sanoa itse, että mä olen ollut semmoisissa paikoissa, että se synti on tullut niin sitovaksi tuommoisissa köyhemmässäkin maissa joillekin ihmisille, että he ovat syöneet pahimmillaan itsensä sairaalakuntoon ja lapsilla ei ole vaatteita. He ei voi mennä kouluun, mutta niin paljon on syöty, että ollaan tultu sairaaksi siitä. Että tämä on ihan käsittämätöntä, että miten asiat menee väärään järjestykseen. Että siitä ruoasta on tullut niin epäjumala meille toisille. Ja mä tiedän toisaalta senkin, että mä olen itsekin ollut siinä samassa kuopassa, että mä huomasin joskus aikanaan, että semmoinen makean himo henki tarttu muhun. Että piti koluta kaikki kaapit, että olisiko jossain joku keksi tai jotain muuta. Ja oli semmoinen makea himo, että piti olla kahvi, joku makea ja tämmöinen. Ja koitin sitä rukoilla, että Jeesus, että vapauta mut tästä synnistä. Ja no sitten mä sitä aikainen rukoilin ja ei mitään tulosta tullut, mutta sitten pidemmänpään olin sitten hiljempaa, niin Herra puhui mulle, että menet sinne seurakuntaan, tunnustat sen synnin ja annat niiden sun uskon veljiä ja sisarten rukoilla sun puolesta. Mä tein tämän, minkä mä koin, että Pyhä Henki kehotti. Se tuntui jotenkin omituiselta, koska ulkoisin puolin mulla ei ole ylipainoa, mutta se ei todista yhtään mitään taas siitä, että onko mulla siitä makean himoa, koska on aivan eri asia toteuttaa sitä himoa vuosikausia ja saada siitä itsensä sairaaksi, kuin se, että me hoidetaan se, kun me huomataan, että hetkinen, tämmöinen on juttu, häiriö nyt tullut, että tämä vie mun ajatuksiani, niin tehdä siitä heti parannus ennen kuin se aiheuttaa sun elämääsi sairautta ja ongelmia. Mutta mulla on ollut tosin uskosta osattomanakin niin ongelma on ollut näiden kanssa, mutta olen silloinkin saanut sitten semmoisen ravintoterapeutin kautta johdetuksen muuttaa ruokavalioni ja päässyt toteamaan sen, että hetkinen, että mä aloin heräämään ilman herätyskelloa aamulla virkeänä. Että mikä vaikutus sillä oli, kun mä tein parannuksen tästä ruokatottumuksista. Et kaikkeahan me saadaan syödä, mutta monesti se määrä on se, mikä tekee ongelman. Muistetaan Kipro Hattaavakin, niin sinne haudattiin ne, jotka olivat antautuneet halunsa valtaan, niin kuin voi lukea 4. Mooseksen kirjasta. Nyt oliko muistaakseni luku 11. Mutta sieltä paikkeilta löytyy, kun ne mannaa ja viiriäisiä tuli ja siitä tuli niin paljon sitä lihaa, että se riitti niille, mutta sitten kun ne alkoi syömään, niin ihmisiä sairastui ja kuoli todella paljon. Ja tänä päivänä tämä Suomikin on semmoinen Sodoma. Täällä on yltäkylläisyys vielä vähän aikaa ainakin. Että ruokaa on todella paljon tarjolla ja todella halpaa hintaa. Ja myöskin niin kuin nähdään tuolla ihan selkeästi, että myöskin niin kuin vähävaraisetkin ihmiset pystyvät syödä itsensä sairaiksi. Se on aivan käsittämätöntä.
niin kuin huolimattomuutta. Mutta Jeesuksen veri vapauttaa tästä makean ja ylensyönnin himosta. Jos me sydämestämme halutaan päästä siitä vapaaksi. Väkisin hän ei sua siitä vapauta. Sun pitää itse haluta ensinnäkin. Et se on ihan de facto, että se on niin kuin hyvä luottaa siihen. Mutta sitten tämän ylensyönnin kimppakaverina voi tulla helposti, koska siitä tulee se rukoilemattomuus. Ja sitten sieltä tulee sitten taas niin kuin, ja sitten jos ei paastota, niin sitten me emme usko enää, Jumalan voima puuttuu siitä meidän vaelluksesta, että niin kuin huomataan, kun Jeesus meni hengen voimassa. Luukkaan evankeliumista voidaan lukea tämä pätkä, Jumala meni täynnä pyhää henkeä tuonne autio erämaahan. Tuossa Luukkaan evankeliumi luku 4. Sitten Jeesus täynnä pyhää henkeä palasi Jordanilta ja henki kuljetti häntä erämaassa. Ja perkele kiusasi häntä 40 päivää eikä hän syönyt mitään niinä päivinä, mutta kun ne päivät olivat päättyneet, tuli hänen nälkä. Sitten mennään vähän eteenpäin tässä tekstissä, kun vihollinen oli kiusannut sitä, niin 14 jakeessa. Ja Jeesus palasi hengen voimassa Galileaan ja sanoma hänestä levisi kaikkiin ympärillä oleviin seutuihin. Se hengen täyteys ja voima on kaksi eri asiaa. Pyhä hengen voima, siinä on voitelu palvella ja siinä hommassa siinä vaadittiin paasto. Ihan sama juttu kuin Jeesus sen pahan hengen karkotti siitä pojasta ja opetuslapset kysyivät, että miksi me emme voineet sitä tehdä. Niin Jeesus sanoi, että tätä lajia ei saa lähtemällä kuin rukouksella ja paastolla. Eli siinäkin oli niin kuin se rukous ja paasto. Ja paasto on tänä päivänä, jos se tuntuu susta vaikealta, että sä et osaa, et pysty, niin kerro se Herralle, että hän auta minua. Että sanot ihan rehellisesti, että sinua ei kiinnosta paastota, sä et halua paastota, mutta Herra, anna mulle mielenmuutos siihen, että jos se on sinun tahtosi, niin annat mulle siihen voimat ja mahdollisuudet. Jos sulla on diabetes, niin paastoa sitten Danielin kirjan mukaan niin kuin semmoinen, Danielin kirjassa on se, kun Danieli kieltäytyi syömästä kuninkaan pöydän herkkuja, niin siellä on se kasvispaasto, niin aloita sillä. Kevennät sitä ruokailua niin kuin ihan reippaasti. Että pidät sitten ne ateriat, mutta puolet pois. Että kyllä se niin kuin, mutta se, että aloitat rukouksella. Että olet Herran edessä, olet rehellinen, että totuutta Herra halajaa salatuimpaan saakka. Ja olet rehellinen hänen edessänsä asioista, kaikista niistä mielenlaadun ongelmista, mitä sulla on tämän asian suhteen. Ja pyydät, että Jeesus, että siunaa mun ajatukset, että ne olisivat kuuliaiset niin kuin Kristukselle. Että sellainen asia, mutta sitten siellä tosiaan tulee seksuaalisynnit, ei enää uskota, niin kuin, että jäädään helposti pornoriippuvaiseksi, itsetyydytys ei olekaan enää synti mukamas, niin tulee tämmöisiäkin juttuja sitten vaellukseen, että se ei oikein ole. Ja sitten erityisesti seurakuntien vanhimmistot. Että niin kuin teidän pitäisi olla ihan ehdottomasti esikuvina muille. Ja mun mielestäni, jos sä oot ollut vanhemmistossa, jossa olet, no okei, Paavali saarnasi näille seurakunnille, siihen sisältyi myös vanhemmistot. Paavali seurasi seurakuntien vanhemmistojakin myöten niin kuin näistä niin kuin lihanvaelluksesta, ja siellä on justiinsa niin kuin haureus, mässäykset, saastaisuudet, epäjumalan palvelukset, kaikki tämmöiset ei peri Jumalan valtakuntaa. Niin jos sä olet vanhemmistossa, niin sut on kutsuttu, huomaa, Pietari oli seurakunnan päähenkilö, niin häntä niin 3 tunnin rukoukseen Getsemaanissa Jeesus kehotti häntä. Ne muut opetulapset oli vähän kauempana siinä.
Sepedeksen pojat oli kyllä siinä vieressä niin kuin kans, mutta niin kuin sitten ne muut oli vähän kauempana, jotka ei ollut niin lähellä, niin niiltä ei vaadittu vielä semmoista, että siihen kasvetaan siihen rukouksen määrään niin kuin sen sun palvelutehtävässä puolesta. Mutta jos sulla on palvelutehtäjä vanhemmistossa, niin silloin sulla on rukoustaakka sen sun lauman puolesta, näiden sielujen puolesta, sen sun palvelutehtävän puolesta, että ne sun saarnas olisi Jumalan tahdon vaikuttamia. Että sä otat Herralta sen sanan, mitä sä puhut. Että sä et ole valheprofeetta, joka ei käännä niin kuin ihmisiä synnistä. Sä sanot vaan, että rauha, rauha, vaikka rauhaa ei ole. Niin se, että sulla on se, että sä tiedät, että mitä Herra puhuu sulle, mistä sä kehotat niin kuin näitä seurakuntalaisia tekemään niin kuin parannusta. Koska jos teillä ei ole siellä niin kuin umpipää herätystä, niin parannusta pitää tehdä ja koskee toki täälläkin päin ihan kaikkia, että parannusta pitää saarnata syntien anteeksi saamiseksi alkaa Jerusalemista, kaikki tietää. Mutta semmonen juttu nytten, mutta tosiaan niin kuin, erityisesti vanhemmistot, älkää salliko mässäyksen syntiä, ylensyöntiä siellä, nuhdelkaa niistä, nuhdelkaa kurittomia, rohkaiskaa alakulosia, neuvokaa kuitenkin, niin kuin, että että ketä on, niin kuin on juuri uskoon tullut, nauttii maitoa, ketkä kestää vähän lihaa, mutta parannuksen teko kuolleista töistä, niin se on kyllä ihan ensimmäisiä asioita kyllä. Että me päästään osalliseksi Jumalan armosta, että se ei jäisi kenenkään kohdalla turhaksi. Että se, että jos emme saarnata syntiä synniksi, niin ihmiset ei tee parannusta, ne eivät käänny, he eivät saa sitä iloöljyä, että he vihaisivat laittomuutta. Että se, että meidän pitää huomata, että jos joku synti meitä alkaa sitomaan, niin meidän pitää vihata sitä syntiä, että me saadaan sillä sitä iloöljyn voitelua. Tai mitään, hei, hyvää illanjatkoa Jeesuksen nimessä ja koetelkaa kaikki ja pitäkää se, mikä on hyvää. Ja semmoisen, no yksi tässä nyt vielä tuli sydämelle tämmöinen, että sitten jos on semmoisia, jotka haluaa lähteä, niin seurakunnassakin voin kehottaa tämmöisiin, esimerkiksi sopimus paastorukouspäiviin. Että rukoilkaa Herran tahtoa niissäkin, koska se tietynlainen lupaaminen, sitoutuminen, niin se lisää sitä halua olla kuuliainen. Sitten jos ne asiat vaan heitetään ilmaan, että no joo, niin siitä tulee lipsumista helposti. Että jos siitä tulee vaan semmoista, mutta sitten jos on semmoinen tietynlainen sopimus, hiljainen sopimus, niin kuin Raamattu ohjeistaa, että kun sinä paastoat, voitele, pese kasvus ja voitele päästä, ettei paastoamisen näkisi muuta kuin Herra näkisi sen vaan, niin tämmöinen juttu. Että koittakaa saada tämmöisiä sovittua, niin se tietynlainen sitoutuminen tuo sitä kuuliaisuutta, se lisää sitä kurinalaisuutta myös. Joo, ei mitään, kiitokset Herralle. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä ja aamen.